No niin, rakkaat katsojat, ollaan kokoonnuttu tänne sitten Speakeasyin, koska tulimme juuri elokuvista ja olemme juuri katsomassa uutuuselokuvan Gladiator 2, jonka on sama äijä kuin Gladiator 1, eli Ridley Scott. Ja tässä on melkein 25 vuotta, toisin kuin 15 vuotta, kun edellisessä videossa sanoin, vähän väsyneenä tehty video kyllä, niin 25 vuotta on kulunut sitten melkeinpä siitä sitten ensimmäisestä tästä hittielokuvasta kyllä sitten, että ja nyt on mammakin mukana sitten. No niin, täällä ollaan, joo. Että et uskaltanut tulla Terrifier 3 katsomaan, vaikka on kysytty keksi tekosyyn, että on töitä hirveitä. Kun pelotti niin paljon. Muutaman korekohtauksen aikana katsoin, että oli siellä. Olin miettinyt, että mitähän siinä Terrifierissa olisi käynyt, kun 99% elokuvasta on yhtä teurasta. Ehkä se saadaan joskus vielä sen. Mähän oli sillä niin siellä Niin, se on aina sama. Mutta joo, hei, elokuva, siis tosiaan, niin mistä se voi kertoa, niin siis siinähän siis tämmönen äijä kuin Hanna, niin se on siellä jossain Nubiassa, missä se on niin sotilaana. Roomalaiset hyökkää sinne. Ja se vaimo tapetaan samalla kun sekin oli soturi ja sitten ne ottaa sen vankilaan, siis vangiksi ottaa tämän sitten tämän Hannon sinne. Ja käydään sitten ilmi, että totta kai se pistää gladiaattoripeleihin sitten, jota Denzel Washington sitten alkaa junailemaan. Siis Denzel Washington ja niin kuin hänen isäntänsä niin sanotusti, että se on ostanut orjana hänet, kun hän on taistelu hävitty. Ja se roomalaisten uusi päällikköhän oli se Acutius, jota näyttelee Pedro Pascal. Joo. Ja sitten pikkuhiljaa, kun ollaan tuonne Roomaan päästä, niin alkaa sitten pikkuhiljaa juonittelut ihan kaikki suurin päin. Joo. Sinne on valtaan astunut niin kaksi semmoista pusipäistä kakaraa. Joo, kaksoskeisaari. Niin, oli astunut valtaan ja sitten niin niitä vastaan tietenkin aletaan myöskin juonimaan ihan kaikkien toimesta. Siis mä kysyn tässä vaiheessa, onko se oikeeta? Onko näin ollut? Ei todellakaan. Siinä missä niin kun, tämä ensimmäinenkin Gladiator ottaa hieman vapauksia tuossa historiallisessa kontekstissa. Tää vetää ihan siis tää keksi ihan uudestaan kaiken niinku. Tommosia tapahtumia ei ole tapahtunut. Kyllä niin. Ai mä ajattelin, että ei sentäs ja eli vähän samanlainen juttu kuin toi siis se ensimmäinen, mutta en mä tiedä. Joo, no sinne on laitettu 2 pusipäätä keisariksi. Saatiin vähän niinku lisää semmoista niinku, että jes nyt keisari on ainakin ansainnut sen kuolemansa. Ja muutenhan se juoni oli ihan sama. Siis samanlainen, mutta siinä oli vähän niinku lisää hahmoja, jotka niinku jako periaatteessa samanlaisen niinku motiivin ja koston. Reedin on ihan sama hahmo. Denzel Washington, ainoa, että Denzel Washington oli erilainen sitten lopussa. Niin vähän lisätty niinku sitä motiivia. Jaa, no te osasitte hienon tämän juonen tässä spoilata, mutta no ei oikeastaan spoilattu vielä mitään. Tässähän oli tää ihan alusta loppuun. Että oli gladiaattori ja se osoittautuikin sitten, että se oli entisen hallitsijan poika. Kyllä, tai siis se oli Maximuksen poika. Tässä muuten täytyy sanoa katsojille, että mun mielestä oli ainakin tosi hyvä, että me oltiin pohjoille oli katsottu tää alkuperäinen, koska niinku, tässä oli monta kertaa varmaan silloin, että okei, tässä viitataan siihen, että okei, jos en mä olisin just katsonut sitä, niin mä tulisin vähän niin kuin, että okei, kuka tää on, mistä tää tulee. Jaa, ei kyllä, se oli selvä peli. Niin, sinä tiesit. Joo, mutta siis jos elokuvasta puhutaan siis sinänsä, niin tämä oli hieno elokuva. Kun lähdetään katsomaan gladiaattoreita, niin odotusarvohan on siis tosi korkea. Joo. Ja kyllä se lunasti sen. Okei. Joo, kyllä. Hieno. Ja nyt kysyisin teiltä, tiedättekö millä budjetilla tätä on? Hyvä kysymys. Mä veikkaan, että se oli 200 plus. Tänä päivänä se on ihan niin arkipäivää, jos tehdään isolla. Siis isoja elokuvia, ne on automaattisesti yli 200. Siis nämä olivat valtavat hienot nämä lavasteet. Joo. Siis ihan tosi upeat. Tosin trikkiäkin ehkä oli käytetty jossakin kohtaa, mutta... Vittu kun siinä oli samat kuvauspaikat kuin ekassa. Siis ihan täsmälleen sama. Se on ensimmäinen, se on tuolla Marokossa kuvattu ja varmaan oli samoja paikkoja käytetty ja eikä siinä mitään, niissä ole mitään vikaa siinä ensimmäisessä. Ja täytyy kyllä sanoa, että niinku, kyllä siis visuaaliteot on ottanut aimo harppauksen eteenpäin, koska tässä ei näkynyt mitään saumaa niissä, että mä en osaa sanoa, että missä kohtaa alkaa niinku efekti ja missä ei. Siis olihan pakosti ollut, kun se oli Kolosseumia ja tällainen kaikki. Apina oli vihan. Joo. Mä sen Kolosseumissa mä huomasin niitä semmosen näin, että mä yhtä tiettyä porukkaa katsoin. Siellä meni semmonen trio porukka.
Ja sitten mä katsoin muualle. Niin vittu meni Sama porukka, sama trio-porukka meni. Joo. Ai Joo. jaa. Joo. No juu, mutta oli hienot lavasteet. Siis, kyllä mä täytyy sanoa, että siis mä olin positiivisesti yllättynyt. Ihan oikeesti. Upea elokuva. Eniten mä olin yllättynyt sieltä sarvikuvasta. Se oli yllättävän hyvän näköinen, vaikka sä tajusit, että se on tietokoneella tehty ja se on edelleen niin. Oliko tietokoneella? Ihan niin kuin Joo, Totta kai se on. Joo, se oli. Totta kai ne on. Kato, ootko sä ikinä nähnyt, että joku ratsastaa sarvikuva? Tiedätkö sä miksi? Kyllähän se pitää Niin, koska se on mahdoton opettaa. Kyllä, niitä voidaan. Tai siis sanotaan, että sä voit varmaan niinku porkkanavasta saada tekee jotain, mutta jos se hermostuu, mitä sä teet, Niin. Sillä on kohtuullisen hyvin voimia. parasta olla muualla. Mä ajattelin, että se oli pennusta asti pistetty tuolla taustalla. No, ei ollut Mutta jos mä olisin ollut gladiaattori, mä olisin hippannut sinne taakse ja niin pehpaa sitä puukolla, niin se olisi heittänyt sen ratsastajan pois. Mä ajattelin ihan, että siinä täysin vaan. Joo. Siis sanotaan näin, että okei, tää oli siinä mielessä hyvä filmi, että siis tää alussa tuntuu, että okei, joo, tää on just tää. Tää on vähän nyt. Oi. No koska se apina-kohtaus oli niin huono. Se oli mun mielestä iso miinus tää apina. Ei ollut, kun Koska se oli niin tietokoneella tehty. se oli niin hieno, kun se oli ihan verinen. No, mutta siis se oli just sellainen huono. Ei se nyt varsinaisesti huonosti tehty ollut, mutta kun mä näen, että se ei ole oikein. Ja siis se voisi olla... Ai, oli sama. Hai. Ai oli liian lujaa. Niin, liian lujaa ja siis... Okei, siis tää on mun ainoa, siis semmonen isoin miinus on ehkä tässä näin. Ne olisi taas leffasta voinut jättää nämä pois, kaikki nämä eläinkohtaukset. Tämä olisi ollut ihan hyvä sitten ilman niitäkin kyllä. Ja oikeastaan varmaan parempi. Olisi jotain äijä vaan. Koska sen verran mitä mä nyt olen opiskellut gladiaattori, niin ei siellä niinku ainakaan pelkkää valinnanvaraa olisi ollut. Tai siis valinnan vaikeutta olisi ollut. Tai siis semmoista, että se olisi niukasti ollut erilaisia vastustajia. Niin. Saako kertoa siis katsojille sen, että kun tuli tää kauhea sitten tää sarvikuono, niin tämäpä heitti hiekkaa. Niin se sarvikuono ei nähnyt, missä se on, se juoksi päin seinään. Se oli, se meni. joo, siis tässä kohtaa mä ajattelin, että Joo, ja sitten hei, apina oli sillä tavalla, että kettingit oli tässä, apina oli kettinkielellä. Niin se repii apinoilta pari hammusta. Joo, niin, siis, eikö sä vetä sen tulee ulospäin, että se hampaa veisi sen apina? Ai mä sitä nähnyt, mutta se puristi. Joo. Itse asiassa mun piti kysyä, että siis näetkö sä, että olisi syönyt sitä apinaa? Joo, se purisi. Okei, joo. Ja sillähän oli veressä se suu. Joo. Ja sen takia sille ruvettiin. Niin, joo, siis mä tajusin sen kyllä, mutta niin, se vaan meni jotenkin multa ohi. Joo, se purisi. Kyllä. Mutta niinku siis, niinku mamma siinä sanoo, niin siis aika näyttäviä kohtauksia. Siis oli ison maailman meininkiä ja siis nyt iso plussa, paljon parempi kuin ykkösessä. Sä saat selvää. Kokonaan näkee se, niin täsmälleen mä tiedän kuka on missäkin kohtaa, kuka tekee mitäkin. Siis meillä oli ykkösessä niin tai aina ollut vaikeuksia ymmärtää, että mitä tässä niin tapahtuu. Se on niin sellainen sekavasti tehty. Kamera heiluu ja se on leikattu sillä lailla, että niin kuin, ja kuvan suuntaan. Kyllä siis. Joo, ja kun ottaa huomioon, että siinä oli parhaimmillaan monta kymmentä saman aikaa kuvassa, ja siitä sai selvää. Niin, se oli niin kuin. Joo, kyllä. Joo, se oli iso plussa tuossa ja siis mä ihan vilpittömästi olin yllättynyt, että siis oli näinkin hyvin joo, se oli, siinä oli kiva musiikkikin oli ja kaikkea. Mä antaisin siis 9,5. Puoli pistettä meni siitä, että siinä vähän se historia, vähän niin kuin siinä. Mutta hei, onhan aina virkistävää löytää oma äiti sieltä. Joo. Ja sitten, äiti löytyi. Joo, siis se oli vähän ehkä epäreilusti, niin kuin jos mietitään se ykköstä, niin en mä nyt tiedä missä vaiheessa toi olisi ollut Maksimuksen poika. Vai oliko se niinku vaan verrannollinen? Eikö sehän lähetettiin pois? Joo, mutta kato, kun me just katsottiin se ykkönen, niin ei se ollut... Se oli siinä ykkösessäkin selauksessa. Niin, se sama poika oli siinä. Ai niin, se Lucille. Niin, mikä siis oli tää niinku gladiaattori kakkonen. No, mutta sehän sanoi se gladiaattori, että Lucille on turvassa. Niin, joo. Eli se oli lähetetty. Joo, mutta siis tuollaista kohtausta ei ole siinä ykköselokuvassa. Se on jotenkin tehty tätä varten. Joo, ja siis me sitä huomattiin, että Conny ja Nielsenin kasvot, eli tämä naamojen nuorennus on nyt tullut ilmeisesti Hollywoodin jäädäkseen, ja sen kyllä erotti. Vähän silmistä näki. Ei, se oli hieno. Se oli tosi hieno. Joo, katsopas aiheespäin, siinä näet sun kasvot oikein todella hienot. Mutta siis tässäkin se erotti, mutta oltiin eteenpäin menty tässä efektissä kyllä, ja paljonkin. Mutta miksi tää jätkä sitten
Tää oli ihan eri. Ja mä olin hetken, että jos ei tätä olisi nähnyt Pohjoisessa, olisi taatusti ihmetellyt, kuka toi jää. Niin se pikkujää. Niin, siis jos ei olisi kattonut. Olisi Niin. 15 vuotta sitten ollut viimeistä kun kattonut. Niin. Ja, joo. Ja sit, no, okei, musiikit. Tässä oli vähän samanlaista kuin me ei edellisessä videossa muistattu mainita musiikkia Hans ollenkaan. Zimmer. Joo, Hans Zimmer, paitsi tässä se oli joku eri musiikin tekijä sitten tässä. Että se, Sama biisi. mutta sama biisi oli We Are Free soi lopussa. Ja lopussa vähän miksattuna, kun tuli vähän rumpupiikkiä. Joo. Siis tätä myös, kun oli tää trailer, niin pelättiin sitä, että tässä on jotain rap-musiikkia täällä, mutta ei onneksi ollut. Tää on Hei, huomasitteko, että Washingtonilla oli kaikkia kivoja kaulakoruja? Joo. Se oli oikein semmoinen mahtimies. Joo, Se oli huomasin. hyvässä roolissa. Joo, Huomasitko sä muuten myöskin sen, että Washington alkaa vanhenemaan todella paljon? Nyt Se sen alkaa sopii niin, hänelle. niin. Joo, mutta nyt sen huomaa tosissaan. Joo, Että kyllä. nyt se ei ollut enää mikään semmoinen Joo. skrode ja semmoinen, Joo. vaan se oli aika semmoinen Mutta, luikenvaihde. mutta kiva tyyli näytellä semmoinen vähän viipyvä. Joo, mä tykkään. täytyy sanoa, että siis Denzel Washingtonin rooli on ehdottomasti paras. Kyllä, Se joo. oli vähän semmoinen niinku, no ensin se oli vähän niinku hyvä jätkä ja sit se Niin, ei vitsi se spoilata osoittaa, kauheasti, joo, mutta joo, niinku, se osoittaa. Tää on joo, tää on Joo. spoilerivapaa. Saat itse loppuun. Mutta hei, sitten kysynkin Andreakselta, että siinä oli semmoinen helppo Heikki, joka aina selitti näitä, oli tämmöinen selostaja. Niin se oli se brittihöppä. niin siis mä sanoinkin, että se Joo, on siitä se- sketsisarjasta joo. se Se, joka sitten punatukkaista Niin. niin. lihavaa naista. Ja Joo, sitten aina, computer- mä muistan mikä se on. Computer Says No. Joo. Joo, niin se on se Britannia, hauska Joo, Britannia. Pikku-Britanniasta, joo. Joo, kyllä se on. Pikku-Britannia. Niin, niin, Joo. se on- Joo. Joo, Siellä mutta tässä se- oli muutenkin brittejä. Mun mielestä No niin, huomasin, oli, että kyllä. brittiaksenttia vedettiin ihan Joo, tarkkaan. Mä luulen, että joo. yritettiin varmaan saada tämmöistä yleisyyttä. Se kun Joo. puhetaulusta ja Joo. tälleen. Joo. Kyllähän se sopii siihen, koska Sopii. niinku, siis leffan teema on niin edelleen tää niinku Rooman voima ja siis tämmönen niinku valtakuntien niinku, tai siis Voima ja kunnia. voima ja kunnia. Se ja oli hieno. se Joo. kuka niinku hallitsee tämmöstä Kyllä. niinku voiman Joo. käyttöä, niin Joo, se oli kyllä. selvästi siinä Joo. se niinku se pääkantava teema vähän niinku ensimmäisessä. Joo, tässä oli hieno kuitenkin tämä kertomus. Oli. Joo, täytyy sanoa, että tässä oli vähän samanlaista. Vähän niinku, Hyvikset ja pahikset. niin, tämmöistä juonittelua, mutta mä jopa sanoin, että tämä toimi paremmin kuin sinä Siis ensin. parempaa juonittelua hän tässä, tää oli Niin. paljon selvämpää. Niin, Tää oli selvempää. alusta asti. Tää oli mun mielestä se, kun se jätkä jäi kiinni. Seuraava kohtaus oli jo juonittelua. Että niinku, Joo, ja tässä päästiin asiaan huomattavasti nopeammin Joo. kuin ensimmäisessä. vittu kun se juonittelu alkoi siinä, kun se tuli Roomaan. Niin, siis silloin oli kyllä ollut varmaan tunti. Niin. Tässä se meni sen ekan tappelun jälkeen, kun se tuli takaisin Roomaan. Se Petro Pascalin esittämä hahmo. Joo. Sehän alkoi heti niinku. Mutta laivakohtaus oli hieno heti alkuun. Täytyy sanoa, että joo, siis mä Miten tykkäsin, se on? paitsi hait. Niin, eikö se kun ne laivat tuli ja Niin, iski alussa, se- aikahan oli se joo. tappelu. Niin alussa. Miten se on tehty sitten semmoinen? No siis, kyllä se, siis täytyy myöntää, että niin hyvältä näytti. Siis onhan Joo, se kyllä. varmasti studiosta tehty, mutta niin Niin, siis se, että joo. niin tosi hyvän näköinen Sanotaan kohtaus. viime vuosina noissa ei olla epäonnistuttu noissa laivakohtaisissa. Joo. Tää on ihan niinku TVtä myöten, Game of Thronesissa Joo. oli myöskin todella Joo. näyttävä laivakohtaus. Ja se pitää sanoa, että siis elokuvahan oli siis todella väkivaltainen. Oli. Siis iso body counti on kyllä varmaan Joo. paljon enemmän. Joo, mutta Lähtee siinä... käsi irti ja Ne- verta joo. hukkua ja Pää- pää irti ja Kyllä, verta ja sitten hukkua. katsokaa tuosta. Niin, Oli muuten varmaan parhaimman näköinen tekopää. niin kuin se esitti sitä päätä siellä. Koska sen jätkän on- ilme oli varmasti, mä vähän veikkasin, että olisiko sen niinku naama tehty tietokoneella vähäsen. Mä en tiedä. Mutta se oli niin Se oli sen niin näköinen aika- kyllä, se oli niin hienosti tehty. Joo, kyllä joo, aina piristää päätä leikata. Kyllä. Siis joo, tämä oli hyvä Siis elokuva. mä Ja- oon ihan vilpittömästi Kuinka kauan tämä yllättynyt. kesti? Oli niin 2,5. Se kesti sen Joo, ei 228. yhtään tullut semmoista hetkeä, että katsoo kelloa, että koska tämä loppuu, että on tosi... Ei kertaakaan käynyt mielessä. Ei, se- Kerran mä katsoin ihan vaan, että, niinku, että mä katsoin, että kuinka, että kun alkoi nämä loppuivat, että Joo, kun se joo. kuoli Se, se, mikä toinen tietysti- niistä keitaneista. Joo, Se mikä ees, jos tietysti sanon ehkä toisen viinuksen vielä, niin tää, kuka tää pääjätkä on tää mikä se näyttelijä on? Mä en ikinä ole nähnyt missään. En joo, ja ei se Paul Maskalla vai mitä se on? Meska, Joo, Paul joo, Meska. joo. Ei se nyt ihan ollut kauhean niin kuin karismapesä kyllä. se oli Joo, semmoinen se piti tusina naama. Joo, Niin. siis se piti 2 puhetta, mitkä mä oon jo unohtanut.
Kyllä mä sen verran ehkä sanon, että siis ehkä loppua kohden se vähän petras Niin. siinä. Ja siis se viimeinen oli ihan oikeesti ihan hyvä, mitä se heitti. Mutta niin se... Mut jos se oli tehty sellaiseksi, että se oli aika semmoinen aika neutraali, koska hän oli sitten tää kerta kaikkiaan tämä poika. Joo, nyt se oli Sen tämmönen- oli niinku periaatteessa pitänyt periä Rooma. Niin, kyllä, hän oli Rooman perijä, kyllä. Mutta ehkä hän oli, mä katselin samaa, että ne vaatteet kaikki, nehän oli hyvin yksinkertaiset. Hän oli koko ajan niin semmoinen yksinkertainen tyyppi siinä, sillä tavalla ulkoisesti. Niin. Siis sanotaan näin, mä koko ajan mietin siinä, että Russell Crowen pitäisi olla tässä. Sen pitäisi tulla tässä oikeesti, heittää se niin kuolemattomat lainit ja sitten lähteä. Siis mä uskoisin sen. Ei, kyllä tämä oli hyvä tuore. Mut sitten miinuksia multa niin ihan ehdottomasti oli se, että kun se ykkösen tarkoitushan oli se, että se senaatti astuu valtaan, kun se keisari on tapettu. Se Maximus tappaa ja se senaatti astuu valtaan. Mitä vittua tapahtui sille senaatille nyt, että ne 3 tyyppiä astu valtaan? Mistä ne 3 tyyppiä niin yhtäkkiä perisen valtaan? Mä veikkaan, että se pitäisi olla sitten tässä prequel, Gladiator 1.5. Miksi musta tuntuu, että tästä tulee vielä prequel, koska se oli niin iso aukko. Mitä siinä välissä tapahtui? Mutta se oli, ne oli tappanut sen. Niin. Niin, olisi voinut mullekin sen kertoa. No mut en mä nyt ei tää mua niin silmään pistänyt, vaikka siis mutta sillainhan siellä tehtiin. Niin. Tapettiin ja sitten että nousi siis se. koko ajan tossakin. No siis periaatteessa tääkin oli just turhaa. Tähän voisi tulla 3, joka on ihan sama tarina eri jätkän kanssa ja sitten Se lippuluukun jumalista. Jos sieltä tulee paljon rahaa, niin ei et sä tällä. Tää on niin odotettu leffa. Tyylikäs elokuva, kaiken kaikkiaan hieno elokuva, kiva oli katsoa, viihdyttävä. Joo, viihdyttävä ja siis sillä on hyvin, tosiaan elokuva tässä ei todellakaan ärsyttänyt mua mikään siellä. Paitsi eläinanimaatiot kyllä ehkä vähän. Mutta ne meni hienosti siihen. Ei niitä paljon ollut. Joo, tähdet multa on 4. 4. Tulee tähtiä. Ai tähtiä, no kyllä mä annan 5 tähtiä. Niin. Sä olet 9 kautta 10. No mut, joo, kyllä mä siis... Ehkä nyt siis tavallaan se tälle kummasti tulee semmonen fiilis, että okei, sä sai sen ensimmäisen tuntuu vähän paremmalta. Mun pitää varmaan nostaa vähän sen siis toivoisin, että tässä olisi Russell Crowe. Russell Crowe pitäisi olla tässä elokuvassa. Se pitäisi olla toisinpäin nämä käsikirjoitukset. Mutta okei, näin ei voida tehdä. Okei, kyllä mäkin olin siis ainakin tällä elokuvakokemuksena tällainen nyt kun käytin katsoja, se on aina hieno olla tällainen positiivisesti yllätetty. Sitä harvoin nykyään tapahtuu. Ja sanoisin vielä... Odotukset oli täysin olla. Ihan oikein. Ei, odotukset tuli mulla hyvin korkealla. Sulla oli 5/5 odotukset. Kyllä, joo, ja se sitten täyttyi. Joo. Ja sanonpa vielä semmoisenkin asian, että niistä filmistä, joita tänä vuonna ollaan katsottu, niin kyllä tää ihan siellä kärki. Käykö semmonen kattoo sen Demore. En mä edes yksin katsoa. No siinä on vuoden paras. Kun lähdetään menee toppaan ihan helposti sinne niin ainakin 3 toppiin kyllä menee. Kyllä mä en pyyniä ainakaan. Ei, kyllä tää oli... Ei se olisi tämän vuoden puolella. Siis 2 oli tammikuussa. Kyllä tää oli parempi kuin Tynikka. No tää oli eri kentässä. Mutta... Joo. Mutta tosiaan... Jos vuoden juttu täytyy sanoa niin. Ykkösenä Substance ja 2. Terrifier. Aika lailla ja nyt sitten tulee tää sen. Kyllä mä sanon, että kyllä tää oli parempi kuin Terrifier 3, mutta ei niin hyvä kuin Substance. Ja Substance ei taas lähellä. Joo. Se oli ihan 5 tavaraa. Mutta joo, mä annan kaiken kokemuksen kaikkien näiden jälkeen. Mä annan puhtaan 4 tähteä ja suosittelen menkää katsoa, mutta kannattaa ehkä katsoa se ensimmäinen sitä ennen. Se kannattaa. Joo. No ei mitään. Mieluummin samana päivänä. Menette vaan odotukset korkealle. No niin, ei mitään. Meille tulee varmaan kohta jotain savuskaa tosta, niin me jatketaan tästä. Kiitoksia katsomista. Palataan. Moi.